on keikka. Jengi venää. 5 minaa. 2. Ei ollenkaan paha. Vittu, tää on kultaa. Oikeesti. Kukaan muu tee tällaista. Ihan tosissani. Täällä muutetaan maailmaa. Tää on muutakin kuin vaan sellaista autotunnettua sköndää, jos vaan heilutellaan aseita, rahatukkoja. Meillä on vittu sanomaa. Mitä äijät? Mitä me tehdään tänään? Kyllä. Hei, muistatko sen, minkä mä kirjoitin silloin 2 viikkoa sitten? Se sopisi tähän niin hyvin oikeesti, sit tulis vitu jees. Hei, voitteko te sanoa jotain? Mäkin oon tässä. Te ette oo vittu mitään ilman mua. Kato nyt tota äijää. Huomenna keikka. Anna tulla nyt. Totta kai äijä on ihan tarpeeksi kypsä siihen, että sä tiedät, mihin sä ryhdyt. Kyllä jengi fiilaa. Ja hei, ne tarvii tätä. Meitä. Ja ne tarvii sua.
luoti otsa, toinen luoti ohimo. Ruumis katu maaha, elämäsi ohi. Menon vittu sairast, mä oon tätä menon kodito. Kylmempi ku vito andoli, ku se oli to. Jävä sä oot paska, pysy vittu hiljaa. Sun sanotus on suoraan jostain vittu riimikirjas. Kuka ei sun vittu paskaa vähki flowta fiila. Ja nääkin vittu pässit näyttää jätkit, jotka hiisaa. Samu joka aamu herää illalla vetää viivaa. Sano mitä sanot, mutta halu elää ilmaa. Savu on mun ilmaa ja elämä on raikassa. Jos mä kuolen huomenna, hyppään naama edellä taivaasta. Eikä teitä kahta varmaa kiinnosta. Ootte vittu feikkei muka frendei. Kiitos vaan, en tarvi ketään lähde vetää, pärjää yksinkin. Perkii turhi pellei, mä oon saanut teistä kylliksi.